Pommipeli. Toinen joukkue kantaa pommia mukana, koittaa saada sen johonkin 3 rakennuksesta. Toi itse päärakennus, se suuli tuossa seinustalla, missä on sitä heinää, sinne. Tai sitten se ihan perimmäinen suuli. Toi hyökkäysaikaa tai pommivientiaikaa 15 minuuttia. Pommissa on 10 minuuttia aikaa. Ja kun se saadaan johonkin niistä tietyistä paikoista nimenomaan sisälle, niin pommi jätetään siihen ja se viritetään. Ja saa pistää kannekin ja klipsukkiin. Sen jälkeen pommia ei saa siirtää. Tossa on toi heinäsuuli. Siellä on muutama äijä. Sitten mennään siihen pitkään suuliin. Heinäsuulin ja pellon kautta pääsee oikealta hyvin. Tähän olikin meillä. Keksiöranka. Mennään. Heittäkää kuulaa siitä. Seinustelle vaan ketä pääsee. Mä pidän piikin. Mane pitää piikin vasen, mä pidän piikin oikein. Siitä seinustalle. Seinustalle vaan, seinustalle. Tää kans. Mennäänkö tonne? Ihan mahdoton. Ei se mahdoton, se on helpommin. Mennään. Muutettiin plääni, jätetään tää tästä ottamat haltuun, mennään pommin kaavaan tonne pitkään suuliin tuo. Juu. Sähkökatkaisijas tai toi valokatkaisija pistää päälle ja aika lähtee pyörimään. Pitää vähän väliä ääneen ja sen jälkeen kun aikaa on kulunut, tulee yksijaksoinen ääni. Pelataan sillä lailla, että tärkein raja on tämä tieura, mikä menee sen koko läpi sinne. Silloin kun oot puolustava joukkue, eli joko alussa puolustat tota aluetta tai lopussa puolustat pommia, niin et kävele niin tien ylitte tälle puolelle. Ketään viimeistä katsoa niin hyvin noista kautta, ettei ketään selkeästi. Pommi on oikealla puolella, ojan toisella puolella, niin yksi oma meijä. Ikkunasta ampu. Pommimies kans. Hyvä tonne. Tää on siis pommi sisääntö. Hyvä. Huutoa heti kun pommi viritetty. Pommi viritetty! Pommi viritetty! Jaksa mä asettaa. Hei, pidäkää. Haamola! Kone! Heikki, tarvitaan lisää porukkaa. Ei tarvi, ottakaa toi.